Tervetuloa Nuorisoseurojen historian ensimmäiseen aamuknoppiin. Tämän aamuknopin teemana ovat nuorisoseurojen tulevan kevään ja kesän tapahtumat. Tervetuloa! Tämä on Sottiisin Jyys ja minä olen toiminnanjohtaja Jukka Heinämäki. Tervetuloa lähetykseen. Tämän aamuknopin aiheena on nuorisoseurojen tapahtumat. Tapahtumien kärkenä ovat tällä kertaa ensi kesän Pispalan Sottiisi Tampereella 8-12.6. sekä kevään tanssirallit Orimattilassa, Rovaniemellä, Kiteellä ja Kaustisella. Ohjelmassa esittelemme teille Pispalan Sottiisin festivaalikeskuksen ja Sottiisin ohjelmalliset kärjet. Kerromme myös, miten pääsette mukaan tapahtumatalkoolaiseksi ja miksi kannattaa lähteä nuorisoseuraretkelle Sottiisiin. Kuulemme myös tanssirallijärjestöjen uusimmat uutiset sekä lähetyksen lopuksi 200 vuoden tanhuennusteen. Ja aluksi sukellamme tanssirallien upeaan maailmaan. Meillä on langan päässä, tai oikeastaan videon päässä, Joensuun kirjeenvaihtajamme Henna Livakka-Liiri. Kuuleeko Henna? Kuuleeko Henna? Hei vaan kaikille täältä lumisesta Joensuusta. Nyt on vuorossa siis tanssiralliraportti. Aloitetaanpa tämä osuus nyt purkamalla ja laittamalla muutama asia romukoppaan. Ensinnäkin luokittelu. Emme puhu luokitteluista, vaan katselmuksesta, ja tapahtuman nimi on tanssiralli. Toisena tuomarit. Emme puhu tuomareista, vaan kyseessä on arviointiraati, joka antaa palautteen ryhmille ja kehittää heidän toimintaansa. Kolmantena harrastussarja, tuo ikuisten traumojen ja epäonnistumisen ruumiillistuma. Nyt se saa lähteä. Tänä vuonna kaikki ovat vähintään rautaa. Ja neljänneksi, aikaisemminhan luokitteluihin karsittiin ryhmät ja vain parhaat pääsivät valtakunnalliseen luokitteluun. Nyt ajatus on käännetty täysin päälaelleen ja toivommekin mahdollisimman monen ryhmän osallistuvan katselmukseen. Joten ei vain parhaat, vaan kaikki ovat tervetulleita. Tanssiralli on kasvutarina. Lapset ja nuoret pääsevät näyttämään kaiken sen, mitä osaavat ja ovat oppineet, esiintymään, tapaamaan toisia ja kehittymään, katsomaan toisten esityksiä. Kyseessä ei ole verinen kilpailu, vaan mukava yhteinen tapahtuma. Aiemmin Raati on ollut aika yksin työskentelyssään näihin sarjojen nimeämisiin. Ja välillä on tuntunut ehkä ryhmistäkin siltä, että miksi ihmeessä meidät nyt on johonkin tiettyyn sarjaan nimetty. Ja kyse on ollut siitä, että Raadilla ei oikein ollut semmoista yhtenäistä ohjenuoraa tähän ja on ollut aina kyse vähän siitä kulloisenkin vuoden tasosta. Mutta nyt tehtiin tähänkin asiaan muutos. Oulun seudun ammattikorkeakoulun kanssa on uudistettu tanssirallin kriteerit ja se on mahtava työkalu paitsi Raadille myös ryhmille itselleen. Joten ei enää hatusta vedettyjä sarjoja. Tampereelle on ollut ehkä kaukaa vähän pitkä matka, niin kuin muun muassa täältä Joensuusta. Ja tavoitteenamme olikin kansantanssin kääntöpiiri äänestämään hajautetun mallin kanssa saada nyt ennätysmäärä osallistujia tanssiralliin vuonna 2016. Ja mehän siis järjestetään 4 tanssirallia ympäri Suomea. 16.4. Orimattilassa, 23.4. Rovaniemellä, 7.5. Kiteellä ja 14.5. Kaustisella. Ja totta kai sitten tanssirallin fiiliksiä vielä nostatetaan Pispalan Sottiisissa sunnuntaina siinä Prima-tiima-konsertissa. Ilmoittautuminen tanssiralliin on nyt päättynyt ja kotisivuiltamme www.nuorisoseurat.fi/tanssiralli löydät nyt tiedot siitä, että ketkä on
mukana tässä vuoden yhdessä kuumimmista tapahtumista. Ja toivotankin kaikki mukaan tanssiralliin, ihan varmasti talkoohommiin kaikki halukkaat pääsee. Ja nyt takaisin Sottiisin uutistoimistoon. Ole hyvä, Jukka. Kiitos Henna sinne Joensuuhun. Ja ensimmäinen tanssirallihan Orimattilassa onkin jo silloin huhtikuun puolessa välissä, eli tuossa Tuokiossa. Ja seuraavaksi mennäänkin Pispalan Sottiisin suunnitelmiin. Maarit, ole hyvä. Täällä Maarit. Patrikainen, Päivänurmi, Saarelainen, Salman. Hyvää huomenta ja tervetuloa minunkin puolestani. Ensi kesänä 8-12 kesäkuuta vietetään Pispalan Sottiisia ja on tarkoitus, että rakennetaan festivaalikeskus Pirkkahalliin eli Tampereen messu- ja urheilukeskukseen. Festivaalikeskus tulee olemaan koko tapahtuman sydän. Siellä järjestetään muun muassa Sottiisin pääjuhla, riemua ja suurin osa tapahtuman tilaisuuksista, konsertteja, työpajoja ja erilaisia aktiviteetteja. Festivaalikeskuksissa kaikki on aina supikkaan heiton päässä, kuten hauskasti Sottiisin järjestelmätoimikunta toteaa. Ruokailupaikat, palat tuli mieleen, kanttiini, suihkutilat ja WC ja tietenkin myös se tärkein, eli majoitus. Nimittäin festivaalikeskukseen järjestetään Suomen suurin folk camp, eli sisäleirintäalue. Majoitusvaihtoehtoina ovat oma tai järjestäjän hankkima teltta. Ryhmille suositeltavia vaihtoehtoja ovat puolijoukkuetelttamajoitus tai messuseinällä rajattu osasto, johon mahtuu lähes 20 henkeä. Folk Camp on herättänyt runsaasti mielenkiintoa jo muuallakin ja useat festivaalit aikovat kopioida tämän idean omiin tapahtumiinsa. Suunnitelma on jo ennättänyt herättää myös monia kysymyksiä. Miten siellä nukutaan? Asiantuntija S.O.Tky vastaa suoraan, että hyvin. Folk Camp on vartioitu alue, jossa kaikille taataan yörauha. No entä sitten kansallispuvut? Kuinka ne menevät ruttuun siellä teltan nurkissa? Ei hätää. Tarkastaja J. Kangas vakuuttaa, että Folk Campista löytyy sekä kansallispuvun varikka että huoltoon sopiva huone. No entä sitten, meneekö festivaalitunnelma kokonaan pilalle, kun ei tarvitse enää pelätä sadetta, ei ole mitään sääongelmia, ei hätää. Toiminnanjohtaja J. Heinämäki vakuuttaa, että lähes 40 vuotta tapahtumia tehneenä hän ei koskaan suostuisi tekemään festivaalia, joka ei parhaalla mahdollisella tavalla ottaisi osanottajaa huomioon. Kiitoksia. Kiitos Maarit, Patrikainen, Päivänurmi, Saarelainen, Salman. Ja tässä taustalla näettekin meidän tulevan kesän festivaalikeskuksemme ja sen eri osa-alueet. Niin kuin näette, yli 10 000 neliöä sisätilaa. Siellä on muun muassa Riemua-areena, tanssiareena, Sottiisi-sali, Folk Camp, ruokailut, majoitukset, kaikki yhdessä paikkaa. Sinne vaan rohkeasti tutustumaan tulevana kesänä. Seuraavaksi pääsemmekin kurkistamaan Pispalan Sottiisin ohjelmakärkiin. Niihin on tarkemmin perehtynyt kirjeenvaihtajamme ohjelmasuunnittelusta vastaava Jussi Kaijankangas. Ole hyvä, Jussi. Kiitos Jukka. Haluaisin kiteyttää Riemuvuoden Sottiisin ohjelmat 5 pääkohtaan. Ensimmäinen, eli numero 1, on tietenkin riemua. Eli Pispalan Sottiisin pääjuhla, tämä ennennäkemätön kansantanssin ja kansanmusiikin ilotulitus on nyt saatavilla sisätiloissa. Lyhyesti kuvailtuna se on parituntinen show Suomen kansantanssiperinteestä aina liitukauden polkasta Lappakatrilliin saakka. Lavalla on 1000 tanssia ja toista sataa soittajaa. Tämä on juttu, joka harmittaa sinua varmasti, jos jäät kotiisi. Tämä on asia, joka kannattaa tulla katsomaan paikan päälle. Eli siis tämä lauantaina 11.6. kello 19 Tampereen messu- ja urheilukeskuksessa. Numero 2. Janne ja Aino. Oulun musiikkijuhlilla ensi-iltansa saanut teos myi loppuun hetkessä.
ja tätä ei ole vielä nähty Etelä-Suomessa. Tässä kansanpallaadiksi sävelletyssä käsikirjoitetussa tanssiteoksessa Janne ja Aino, pallaadi erään säveltäjän elämästä, musiikki, tanssi ja lyriikka on saamatonta yhteistyötä. Mainittakoon, että lavalla nähdään Timo Rautiainen, Johanna Iivanainen. Ja hei, milloin viimeksi olet nähnyt kansantanssia Tampereella? No silloin sinäkin olet paikan päällä. Tämä siis sunnuntaina 12.6. kello 14 ja paikkana Tampere-talo. Ja mitä olisi Pispalan Sottiisi ilman vuoden kansantanssiyhtyetä? No varmaan sama kuin pääsihteeri ilman liittoa. Vuoden kansantanssiyhtyeen tunnustusta onkin jaettu yli 4. vuosisata. Ja jokainen yhtye on jättänyt persoonallisen ilmeen tähän perinneketjuun. Polkkarit on Oulun suun nuorisoseurasta ponnistava Oulun ylpeys. Ja loistava esimerkki siitä, mitä yhteisöllisyys, riemu ja kansantanssi parhaimmillaan voivat olla. Meno on kokonaisuudessaan perinteikästä, rytmikästä ja ennen kaikkea oivaltavaa. Vuoden kansantanssiyhtyeen konsertti Tulikamarin Pakkahuoneella perjantaina 10.6. kello 19. No, keväisten tanssirallien huipentuma on tietenkin Primatiiva. 4 eri paikkakunnalta saavat mielenkiintoisimmat, innostavimmat ja mielenjäävimmät esitykset yhtenä ilotulituksena Sottiisin sunnuntaissa. Jos olisin kansantanssin NHL-manager, niin tämä olisi se paikka, josta draftaisin kaikki tulevaisuuden lupaukset. Primatiiva siis sunnuntaina 12.6. kello 11 Tulikamarin Pakkahuoneella. No milläs tämä lysti sitten Sottiisissa alkaa? No sillä, että mennään ensin tietenkin Särkänniemeen. Särkänniemeen, Särkänniemeen! Särkänniemi tarjoaa tuntuvan alennuksen Sottiisi torstaina elämysrannekkeistaan riemua passia vastaan. Tarkoituksena olisi saada koko elämyspuisto tanssimaan ja pitämään hauskaa, sillä onhan kansantanssin riemuvuosi. Särkänniemi aukeaa torstaina 8.6. kello 11, joten ollaanhan kaikki siellä. Särkänniemeen, Särkänniemeen! Tarkempi ohjelma päivittyy kevään aikana ja se julkaistaan sottisi.netissä. Tämä näistä ohjelmahuipuista. Takaisin studioon Ykalle. Kiitos Jussi. Heräsikö jollekulle jo kiinnostus tulla kesän Sottiisiin? Ja seuraavaksi menemmekin pienelle mainostauolle. Nuorisoseuraryhmille alennus riemua produktioon, jopa 40%. Pispalan Sottiisi on mitä mainioin retkikohde varsinkin nyt, kun vietetään kansantanssin juhlavuotta. Retkipaketit rakennetaan tarpeen mukaan ja ne voivat sisältää konserttilippuja ja vaikkapa majoituksia ja ruokailuja. Otetaanpa esimerkki. 50 Hartolan-likkaa lähtee lauantaina kukonlaulun aikaan bussimatkalle Sottiisiin. Tampereelle tytöt saapuvat puolen päivän maissa ja ensinhän ilman muuta tarvitsee saada sapuskaa. Tammelan torilta saa mustaa makkaraa puolukkahillolla ja Vaakonnakista presidentti Halosenkin suosittelemaa rilliruokaa. Sapuskaa sulatellaan tanssimalla Sottiisia Tammerkosken sillalla ja sen jälkeen voidaankin siirtyä Koskikeskukseen katsomaan Sottiisin kansainvälisten ryhmien esityksiä. Joko tanssi alkaa kutkuttaa? Tanssitupa auttaa siihen. Siispä on aika siirtyä festivaalikeskukseen, jossa on tupa täynnä pieniä ja suuria tanssijoita. Ilta huipentuu riemua hypetykseen ja juhlapoloneesiin. Kirsikkana kakussa on Pelimanni tanssi. Kotiin lähdetään myöten, jos maltetaan. Petipaikkojakin kyllä löytyy. Nuorisoseuraryhmille alennus. Riemua produktioon jopa 40%. Ja tervetuloa takaisin Sottiisi-studioon. Kiitos Päivi ja Hartolan likat. Kiinnostus Sottisia kohden ei sen kun syvenee vai mitä? Meillä on tullut paljon kysymyksiä siitä, vieläkö Sottiisiin otetaan talkoolaisia ja miten sinne pääsee työskentelemään. Kirjeenvaihtajamme Sari on ottanut asiasta selvää. Ole hyvä, Sari.
pääsee ja totta kai otetaan. Mahtuukin vielä. Tilaa ja töitä on kaikille tekeville. Ja ensi kesänä talkolaiden ei välttämättä tarvitse työtehtävissä näitä, eikä myöskään tätä. Sillä nyt on sisäsiistiä työtä tarjolla jokaiselle. Toki ulkoilemaankin pääsee, jos nikseen haluaa. Siellä on puistossa tilaa. Tekijöitä tarvitaan stakemanagereiksi, juontajiksi ja myöskin järjestystä pidetään tässäkin sottiisissa. Eli järjestyksenvalvojia tarvitaan. Heille on kurssikin järjestettävissä tai järjestetty. Ja sitten on kansainvälisten ryhmien kanssa toimiville oppaille erittäin mielenkiintoista työtä tarjolla. Varmasti vaihtelevaakin. Ja toki jos haluaa viettää yönsä esimerkiksi majoitusvalvojana, niin sekin onnistuu. Kaikkea kivaa siis on tarjolla. Ja sitten tämän komean ohjelmakattauksen, jota Jussi tuossa esitteli, niin lisäksi on tarjolla talkoolaisille staffipassi. Sitten talkoolainen saa myöskin teepaidan ja ruokailut työpäivänään ja sitten myöskin majoituksen niin tarvitessaan. Eli nyt ei kannata jäädä sinne sohvapohjalle makoilemaan, vaan lähteä nauttimaan tanssin riemusta tekemällä sitä kokonaisuuden. Ja talkoolaisiksi kannattaa käydä ilmoittautumassa täällä www.sottiisi.net klikkaamalla kohtaa tule talkoolaiseksi. Tervetuloa takaisin. Sottiisistahan löytyy tietoa monesta paikasta ja siitä tiedottaja Maarit on valmistautunut kertomaan, mistä kaikkialta sitä tietoa löytyy. Ja täällä Sottiisi Hotline ja Maarit, Patrikainen, Päivänurmi, Saarlainen, Saalman. Meille on lähetyksen aikana tullut useita kysymyksiä, mutta näihin suurimpaan osaan olemmekin saaneet vastauksia. Yksi kysymys on kuitenkin ollut ylitse muiden. Mistä saa tietoa? Se on helppoa. www.sottiisi.net tai tanssiriemu.fi. Yksi mahdollisuus on myöskin se, että menee katsomaan sottiisi.net. Siellä on usein kysytyt kysymykset. Jos mitenkään et löydä sieltä vastauksia, meille voi myöskin soittaa numeroon 21 2 2 1 4 ja 7. Muista myös Facebook ja Instagram. Kiitos. Ja Sottiisin suuntanumerohan on perinteinen 03. Kyllä, juuri näin. Ja sitten vielä lähetyksen lopuksi alussa lupaamamme 200 vuoden tanhuennuste. Erilaisia virtauksia tuntuu olevan hyvin paljon. Riemua-produktion käsikirjoittaja Johanna Keinänen on tehnyt meille tanhusta pitkän aikavälin ennusteen. Ja tarkemmin siitä kertovat tanhumeteorologit. Olkaa hyvät! Ja sitten lähimmän 200 vuoden tanhuennusteeseen. Maahamme on virrannut tanhua niin täältä idästä kuin lännestäkin. Ja törmäyspisteeseen on syntynyt välillä hyvinkin myrskyinen ja ainutkertainen tanhuilmasto. Läntisen tanhuvirtauksen vakaa askelikkomassa on kohdannut itäisen tanhuvirtauksen puuskittaisemman ja oikukkaamman aineksen tässä Suomen keskiosassa. Ja yhteentörmäys on synnyttänyt niin pyörteitä, solamuodostelmia kuin alueittain voimakkaiksi yltynyttä purppuriakin. Itäiseen ja läntiseen tanhuvirtaukseen on sekoittunut tuulahduksia myös täältä eteläisen Euroopan ja Baltian alueelta, tuoden lämpötilaeroihin tasoitusta. Maan länsiosassa navakkaa idän ja lännen välistä karkelua, joka voi puuskissa yltyä puoli tai koko ripaskaksi. Maan itäosissa, Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa, voimakkaita tanhukuuroja, joissa piirit pyörivät yli 30 metriä sekunnissa. Vielä liikkujia varoitetaan tanhuajien ketjuista, jotka etenkään Savossa eivät etene ikinä suoraan. Ja varsin vauhdikasta säätähän siinä näyttää olevan tiedossa.
Vielä kerran tervetuloa kesällä Sottiisiin ja muistattehan vielä ehtii ilmoittautua esiintymään tapahtumaan. Ja tämä oli siis Nuoriseuran historian ensimmäinen aamuknoppi. Siispä nyt valmistautumaan kevääseen ja nuoriseuratoimintaan. Toivotamme teille kaikille oikein riemuisaa kevättä nuoriseuratyön parissa. Tavataan Tanssinalleissa ja Pispalan Sottiissa. No niin. Oi. Laita Jukka kengät jalkaan, kun lähdet. Ota vaan. On tää muuten tosi hyvää tää nuoriseura.